Näetkö se Robinin siellä linnanjuhlissa? Näin. No, oliko se ihana? No tietysti se on ihana. Eikä. Mutta hei, nyt alkaa toi BenTV, niin 3 minuuttia. Okay. Et puhu kauempaa oikeesti. 3 minuuttia. Oikeesti, 3 minuuttia. Selvä. Nyt tarkkana. Joo. Hyvä. Ei vauhde. Ei oo totta, vauhtsi. Ihanaa, sokeria, hei, piparia. Ben, ja... Ei vieläkään. Joulu on vielä 2 viikkoa. Et vielä. Hei, nyt sä rikot sen. Anna mulle. Moi. Mikä on Suomen talouden iso kuva? Siitä puhui tällä viikolla pääministeri taloustoimittajien lounaalla ja siitä ajattelin minäkin nyt puhua. Ollaan täysin yksimielisiä hallituksessa ja hallituspuolueissa siitä, että Suomen talous kehittyy hyvään suuntaan. Työllisyys paranee, työttömyys vähenee, talous kasvaa, kuluttajien luottamus Suomen talouteen vahvistuu ja myös yrittäjien ja yritysten luottamus Suomen talouteen ja oman yrityksensä mahdollisuuksiin vahvistuu. Tämä kaikki on hyvin tärkeää. Ja jos ajatellaan yksittäisiä valopilkkuja, niin ajatelkaa Turun telakkateollisuutta, ajatelkaa Äänekosken biojalostamoa, ajatelkaa esimerkiksi sitä, että Uudenkaupungin autotehtaalla meinataan lähivuosina palkata yhteensä 1 000 uutta työntekijää. Eli ollaan menossa hyvään suuntaan, oikeaan suuntaan ja siitä ollaan kaikki tyytyväisiä. Mutta sitten tulee ehkä se mutta. Tästä positiivisesta kehityksestä huolimatta on minun mielestäni tosiasia, että tähän asti tehdyt hallituksen toimet, eli ne, jotka ovat eräältä tavoin putkessa, ne eivät riitä siihen, että hallituksen talouspolitiikan keskeiset tavoitteet, eli 72% työllisyysaste ja julkisen talouden velkaantumisen taittuminen suhteessa BKT:hen, nämä keskeiset tavoitteet voitaisiin saavuttaa hallituskauden aikana. Sen takia valtiovarainministeri ja kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo on korostanut, että ellemme hallituksessa ja eduskunnassa ole valmiita uusiin taloutta ja työllisyyttä vahvistaviin toimiin, on edessämme välttämättä silloin leikkaukset, säästöt julkiseen talouteen jopa 1-2 miljardia. Siis Petteri Orpo ei, toisin kuin joissakin medioissa väitetään, ole vaatinut uusia jopa 2 miljardin leikkauksia, vaan hän on vaatinut uusia toimia talouskasvun ja työllisyyden edistämiseksi, jotta tällaisista leikkauksista voidaan välttyä. Ja näitä uusia toimia ovat esimerkiksi kannustinloukkujen purkaminen, jotta työnteko olisi aina kannattava vaihtoehto, ovat esimerkiksi sellaiset yrittäjyyttä tukevat työmarkkina- ja veroratkaisut, jotka edistävät yrittäjyyttä ja taloudellista toimeliaisuutta, ja myös sellaiset panostukset tutkimustoimintaan, kehitystoimintaan, jotka tukevat talouden kasvua. Tällaisiin toimiin hallituksen ja eduskunnan on kyettävä, ja näistä on kyettävä sopimaan ensi kevään puoliväliriihessä, jotta työllisyys paranee ja jotta tätä kautta voidaan välttää ne uudet ikävät säästöpäätökset, joita kukaan ei halua tehdä. Eli tälle haemme hallituksessa yksituumaisuutta ja valmiutta näihin rakenteellisiin uudistuksiin. Säästöjen perään emme ole huutamassa, emmekä vaatimassa, emmekä haaveilemassa, kuten Olli Ainola Iltalehdessä kirjoitti, vaan haluamme tehdä uudistuksia, jotka tukevat työllisyyttä ja joilla voidaan säästöt välttää. Tämä oikeastaan tällä kertaa. Nähdään taas. Moi! Joo, toi on hyvä. Niin se tätä onneksi vielä.